Heitä päälle uudet vehkeet, lapa jäähän ja nimi lehteen. Nuoret ei enää jaksa liikkuu, pelipaidat katossa kiikkuu. Taas tuli 6-0 tauluun, milloin me lauletaan maamme lauluun. Coachi draftas mut eka pelin jälkeen, bossi takana ja kädessä LP. Mä teen maaleja kun rauta on kuuma, se on Alli Anssi vastaan muun maa. Urheilija ei oo kuppiin sylkenny, kuivauskopis cheerleaderi nylkenny. Jokainen pelaa rakkaudesta lajisiks ne peisti kivestä litmassa Jari. Onks urheilu unelma ammattiin, Nykänen vastais, kyl tää kannatti. Alku hyvä. Lentää tyylikkäästi. Kultamitali Suomessa, se on varmaa, ei mitään epäselvyyttä. Matti otti kultaa. On maailmanmestaruus taskussa, Mika Häkkinen on maailmanmestari! Coachi soittaa taas, mitä fuckii, en tuu rotsi auki, mä tuu ilman takki. Tai sit on pääl vaan turkista, 3 toivet hieron ettani purkista. Niinku lampu, henki ja Aladdin, mä voin jättää välilenki ja salaatin. Coachi hoitaa sut lajista lajin, suoraan liigaa ei koskaan divariin. Futiksesta lätkää, sit otin kesäloman ja douppasin itsestäni voittamaton.